Tervetuloa eroverkosto.comin testivideoiden pariin. Ja tänään me testataan meidän Engifaare LiFePO 4 litiumrautafosfaattiakkuja ja sitä, että miten ne käyttäytyy kylmissä olosuhteissa. Eli me löydettiin tarpeeksi iso pakastin, missä on 18 astetta pakkasta sisällä, ja aletaan laittamaan näitä akkuja sinne kylmenemään ja katsotaan, miten niitä saadaan ladattua niissä olosuhteissa. Taustana siis se, että litiumrautafosfaattiakuillahan on rajoitteita siinä, että miten ne ottaa latausvirtaa vastaan kylmissä olosuhteissa. Ja se johtuu pääasiassa siitä, että litiumrautafosfaattiakkujen katodimateriaali on sellainen, joka saattaa vaurioitua siitä, että jos sitä ladataan suurilla virroilla 0 asteen alapuolella. Ja perinteisesti näissä akuissa tämä suojaus on toteutettu niin, että tuo akuhallintajärjestelmä eli BMS estää sen akun latauksen, jos sen sisäinen lämpötila on liian matala. Sitten näissä uudemmissa akkumalleissa, kuten tämä Engifaare LiFePO 4 Heat-akku, niin on sisäisiä lämmityskalvoja, joilla saadaan tosiaan lämmitettyä sitä akkua, jotta voidaan mahdollistaa se lataus myös kylmissä olosuhteissa. Joo, sitten meidän koejärjestelystä vähän. Eli meillä on tällainen laboratoriovirtalähde, mikä tässä testissä toimittaa aurinkopaneelivirkaa. Eli me simuloidaan aurinkopaneelin tuottamaa sähköä tällä laboratoriovirtalähteellä. Sitten meiltä lähtee tästä kaapelit tuonne pakastimeen sisälle. Ja siellä pakastimessa on Victron Smart Solar 75 volttia 10 ampere lataussäädin, joka on kytketty tuohon Engifaare LiFePO Heat-akkuun. Ja niin kuin mainitsin jo, niin tosiaan ton litiumakun lämpötila on tällä hetkellä tuollainen -5,9 astetta. Eli se on nyt niin matalassa lämpötilassa, että toi lämpötilasuojaus on päällä. Eli BMS ei salli sen latausta tässä lämpötilassa enää. Ja niin kuin nähdään, niin se on nyt 46% varaustilassa. Eli simuloidaan sellaista tilannetta, että jossain esimerkiksi mökkisähköjärjestelmässä, jos talvella on käytetty sähköä ja akku on tyhjentynyt jonkun verran ja sitten kauniina talvipäivänä tulisikin aurinkosähköä paneeleista, niin miten tuo akku käyttäytyisi siinä tilanteessa. Ja tässä on nyt pari kännykkää, mistä tallennetaan arvoja ja näytetään, että mitä tapahtuu. Eli toisessa ruudussa näkyy Victron Smart Solarin Bluetooth-yhteyden kautta noin tapahtumat ja toisessa on ton akun BMS Bluetooth-yhteys näkyvillä. Joo, lähdetään testaamaan, miten tämä systeemi käyttäytyy kylmissä olosuhteissa. Eli laboratoriovirtalähde esittää nyt aurinkopaneeleita ja lähdetään pikkuhiljaa lisäämään aurinkopaneelien tuottoa. Tuollainen 10 wattin tehopaneeleista tulisi nyt, niin eli vähän aikaa vielä lataussäädin ihmettelee. Eli joo, nyt akku latautuu tuollaisella 0,9 amperin virralla. Ja lämmityskalvot ei vielä tässä vaiheessa ole päällä. Eli noi pienet latausvirrat ei ole haitallisia kylmille akuille, vaan nimenomaan se ongelma liittyy korkeilla virroilla lataamiseen, jolloin tämä BMS sallii tällaisen pienen latausvirran sisäänmenon akkuun. Sitten kuitenkin, jos lähdetään nostamaan latausvirtaa, eli nyt latausvirta on jo tällaista 30 wattia, niin
tämä BMS alkaa kytkemään lämmitysvastuksia päälle. Eli tämä näyttäytyy tässä sovelluksena siinä, että toi latausvirta vaihtelee niin kuin latauksen ja purkauksen välillä. Eli se tavallaan PVM-säätö siinä, että noita lämmitysvastuksia kytketään päälle ja pois. Sitten jos vielä entisestään kasvatetaan latausvirtaa, niin nytten BMS laittaa ton suojauksen päälle ja estää tämän akun latautumisen. Eli tuonne tuli toi protection täppä päälle ja tuosta latauskohdasta hävisi toi merkki. Ja nyt akkuun ei enää mene virtaa sisään ollenkaan, mutta sitten taas lataussäätimen näytöltä nähdään, että sinne menee se 73 wattia tehoa sisään ja toi 73 wattia menee siis niille lämmitysvastuksille, jotka nyt lämmittää tätä akkua. Ja mitä siis seuraavaksi tapahtuisi, niin kun akun sisäinen lämpötila nousee riittävän korkealle, niin sitten tuo lataus vapautuu taas ja sitten voi ladata täydellä teholla akkua. Jäädään katsomaan, että miten tehokkaat nämä lämmitysvastukset on ja miten kauan näissä olosuhteissa menee, että akku lämpenee riittävästi. Joo, eli tollanen puolisen tuntia akkua lämmitelty ja nyt kun akun sisäinen lämpötila ylitti 5 astetta, niin toi latauksen esto kytkeytyi pois päältä ja nyt akku ottaa vastaan täyttä lataustehoa, paitsi että kuten huomataan, niin lämmitysvastukset on edelleen päällä, eli lataussäädin syöttää melkein 140 wattia, mutta latausvirtaa menee vain noin 70 wattia. Eli akku lämmitetään edelleen, mutta nyt täydellä virralla lataaminen on sallittu tässä lämpötilassa. Eli noin puoli tuntia meni -4,5 asteesta nostaa tuo lämpötila 5 asteeseen. Joo, eli nyt on kulunut aika tarkkaan tunti siitä, kun lämmitys kytkettiin päälle ja nyt akun sisäinen lämpötila ylitti 15 astetta ja lämmitysvastukset kytkeytyi pois päältä ja nyt koko latausvirta menee akun lataamiseen. Sitten vastaava testi tuolle Engifar Lifepo perusakulle, eli akulle, jossa ei ole sisäistä lämmitystoimintoa. Nyt meillä on akku ollut sen aikaa pakkasessa, että se on päässyt pakkasen puolelle sisäisessä lämpötilassa, eli lämpötila on -0,2 astetta. Ja katsotaan, mitä tämä sitten tekee. Jos me lähdetään tarjoamaan lataussäätimelle virtaa, niin akku ei ota virtaa vastaan ollenkaan. Eli täällä näkyy tää suojaus päällä ja toi lataus on off asennossa. Eli tää perinteinen Lifepo 4 akku ei pakkasessa suostu latautumaan. Huomattavaa on toki, että akun purkaminen on edelleen mahdollista aina tuonne -20 asteeseen asti. Eli akkua pystyy kyllä käyttämään, mutta lataus on negatiivisella lämpötila-asteella estetty. Eli me testattiin kylmissä olosuhteissa meidän Engifar Lifepo 4 litiumrautafosfaattiakkuja ja miten niiden lataukset käyttäytyy näissä olosuhteissa. Ja ensiksi testattiin tätä meidän Engifar Heat-akkua, jossa on siis sisäinen lämmitysvastus, joka lämmittää tarvittaessa akkua, jotta lataus on mahdollista. Tämä lämmitystoimintohan toimii kolmiportaisesti.
Eli jos akun sisäinen lämpötila on pakkasen puolella, niin pienet latausvirrat on sallittuja. Ja sitten jos latausvirta kasvaa yli kynnysarvon, niin lämmitysvastukset alkaa kytkeytymään päälle. Ja jos latausvirta kasvaa vielä siitäkin eteenpäin, niin sitten toi akkuhallintajärjestelmä suojaa akkua ja estää latauksen, mutta jättää ne lämmityskalvot päälle. Ja lämmityskalvot lämmittää akkua, kunnes sen sisäinen lämpötila on +5 astetta, jolloin toi latausrajoitus poistuu ja sitten akun lataaminen täydellä teholla on taas sallittua. Mutta varmistaakseen sen, että akun lämpötila on riittävä, niin nuo lämmityskalvot jatkaa sen akun lämmittämistä aina +15 celsiusasteeseen asti, ennen kuin ne sitten lopullisesti kytkeytyy pois päältä. Ja sitten sen jälkeen akkua voi käyttää normaalisti, ja sitten tietenkin jos olosuhteet on niin kylmät, että akku jäähtyy suorastaan pakkasen puolelle, niin sitten tämä sykli toistuisi. Sen sijaan sitten tämä perinteinen Engifar LiFePO-akku, missä ei ole lämmitysvastuksia, niin tämän lataaminen 0 asteen lämpötilan alapuolella on vaan estetty. Ja se BMS estää siis sen akun lataamisen. Mitä näillä on yhteistä, niin kuitenkin se, että molempiahan voi käyttää -20 celsiusasteeseen asti, eli näistä saa virtaa ulos vielä -20 asteen lämpötilassa. Ja yhteenvetona niin molemmat on siis turvallisia käyttää pakkasasteilla ja kylmissä olosuhteissa, mutta toki jos on tarve käyttää akkua usein sellaisissa olosuhteissa, niin silloin tämä Heat-akku on parempi valinta, koska lataaminen aiheuttaa vähemmän päävaivaa ja se hoituu itsestään BMS:n ansiosta, BMS:n ja lämmityskalvojen ansiosta.